olen siis jo pari päivää sitten päättänyt, tänään minä lähden pyöräilemään pitkästä aikaa. Ei pysty. Ainoa vaan, että sinne on tullut 20 senttiä lunta. Niin katsotaan nyt. Tuo eturengaskin on vielä ihan hyvässä kondiksessa. Niin pito on varmaan just sopiva. Täällä on aurattu. Joo. Tässä kevyttä lunta. Kyllä tää on vähän vispaa enemmän kuin kesällä. Tää eturengas aika helpolta sit lähtee. Tää on paha, kun ei tiedä mitä täällä on. Tai ei muista, mitä täällä on alla. Mistä vitus tää? Perkele. Täällä on kuiva. Hyvä, kun ei jarru pidä yhden. Ei, täällä on aurattu. Noni. Vähän pääsee. Tää on ihan muuta velliä. Aina muutenkin. Vähän. Piru kylmä. Niin talvi kunnossa pitää. Ei haittaa. Hui vittu. Niin taas melkein lähti. Ei ollut turva tällä. Siinä oli kovaa speksaa. Hyi vittu. Melkein tökkäs tuo vitu kepillä. Tällaisella alustalla ja näillä renkailla, niin kohta pitää mennä chickenlineen himaan. Jännitys tässä hommassa. Vahvasti läsnä. Joku muukin on. Vittu. No ehkä vähän pahempia nää. Ei talvi kunnossa pitoa tiedä. Pikkasen jännittää. Ui vittu. Tuntuu kun koko ajan lähtee jakelemaan toi eturengas. Näytä sitä järkeä. Tuli lasit niin huuru, ettei enää mitään. Ei talvi kunnossa mitään. Sori, mä tuun tästä keskellä. Hiin oli sitä niin kutsuttua suomalaista kyyläystä. Mitäs nuo viikset? Ei niitkään jää talvikunnossa pitoa. Ei vittu, hirveä ylämä. Huh.
Mahtuuko? Jes. Skitti. Huh.